Jack London on kirjailija, joka on herättänyt minussa nuorena poikana henki, semmoisen suuren seikkailijan, ja se seikkailu jatkuu edelleenkin. Ne perustuu kaikki hänen omiin kokemuksiinsa. Että hän oli siis kalastuslaivoilla ja kauppalaivoilla työssä, ja sitten hän oli myöskin Alaskassa kultaryntäyksen aikoihin. Että siinä on hyvin vahva tämmöinen henkilökohtainen kokemus. Jack London on mun nuoruuteni mielikirjailija. On vaikea kuvitella ilman Jack Londonia, ilman humanismia, että hän oli syvä humanisti. Hienoja kirjoja, sitten TV-sarja Lumikenttien kutsu muun muassa, joka on ihan klassikko. Pystyvän eläytyvän niihin kirjoihin erittäin helposti. Et kyllä amerikkalaista kirjallisuutta ja kulttuuria on hyvin vaikea kuvitella, jos ei siihen niin kuin olennaisena osana kuulu Jack London. Mä suosittelen kaikille Jack Londonin kirjallisuutta, ja tämä Valkohammas Santa Duunin, tämä oli mulle suuri kunnia.